Suomen pelastusalan keskusjärjestön projektipäällikkö Reita Vaara. Täällä ollaan näiden kauniiden sisävesien äärellä ja Saimaa on se suurin sininen ja varsinainen ylpeyden aihe. Minkälaisia valmiuksia meillä järvien ja puhtaiden vesien rannalla olevilla pitäisi olla esimerkiksi öljyntorjuntaan? No ajattelen just, että tämä hanke liittyy vapaaehtoistoimintaan. Jos ajatellaan tästä vapaaehtoistoiminnan näkökulmasta, niin olisi hyvä olemassa tämmöinen paikallinen koulutettu joukko, joka öljyonnettomuuden sattuessa pystyy auttamaan. Et se tiedetään, että viranomaisten resurssit on kuitenkin rajalliset, että vapaaehtoisia tullaan tarvitsemaan, jos öljyonnettomuus sattuu, ainakin jos suuremman luokan öljyonnettomuus sattuu. Eli se olisi hyvä, että olisi tämmöinen paikallisesti koulutetut öljyntorjujat jo olemassa siellä. Ja myöskin kun ajatellaan, että Saimaalla aika todennäköisesti, jos sattuu öljyonnettomuus, niin se nopeasti tulee myös rantaan se öljy paljon nopeammin kuin esimerkiksi avomerellä sattunut onnettomuus. Että se on hyvä, että olisi heti tällaiset paikalliset iskujoukot, jotka voi lyhyelläkin varoitusajalla tulla auttamaan. Miten jokainen voisi tehdä, että minimoisi kaikki riskit, koska pienikin luraus öljyä on luonnolle pahasta? No mökkiläisten oikeastaan kannattaa, jos he huomaa öljyä vedessä, niin soittaa heti hätäpuhelu 112 ja ilmoittaa tästä havainnosta, että se on se ensimmäinen asia, mitä kannattaa tehdä. Ja sitten tietysti, jos vapaaehtoisia kutsutaan sinne siivoamaan, niin liittyy näihin vapaaehtoisjoukkoihin ja olla mukana siivoamassa sitten niin kuin näiden joukkojen kautta omia ja muitakin rantoja. Ja tosiaan tässä projektissa luokitellaan näitä tehtäviä, mitä vapaaehtoiset voi tehdä öljyntorjunnassa. Se ei ole pelkästään sitä itse öljyn siivoamista, vaan tässä on paljon monia muitakin tukitoimintoja, mitä vapaaehtoiset voi tehdä, että öljyntorjujatkin täytyy ruokkia ja juottaa ja majoittaa. Eli muun muassa sillä puolella vapaaehtoisia tarvitaan. Niin, öljyntorjuntakurssi Mikkelissäkin on kiinnostanut, 40 on siihen ilmoittautunut. Miten yleensä näkisit kouluttajana itsekin vapaaehtoisena, että minkälainen näkökanta ihmisillä on luonnonsuojeluun ja nimenomaan öljyntorjuntaan? Eli öljyntorjunta kiinnostaa Saimaallakin. Se on ollut hienoa huomata tämän kurssin myötä, joka täyttyi aivan täyteen. Mutta että tietysti näillä rannikkoalueilla ja Suomenlahdella erityisesti merialueilla, niin se on kiinnostanut paljonkin näiden Venäjän öljykuljetusten myötä. Öljykuljetukset on lisääntynyt ja lisäksi tankkereiden koko on kasvanut, mutta Saimaakin on potentiaalinen alue, missä öljyonnettomuus voi sattua. Eli vaikka siellä ei varsinaisia öljykuljetuksia ole, niin nämä rahtialukset käyttää öljyä. Semmoisen karahtaminen karille voi aiheuttaa öljyonnettomuuden sielläkin. Ja kun on kuitenkin kyse arvokkaista luontoalueista ja esimerkiksi Saimaan norpan kotivesistä, niin silloin on kiire toimia. Miten nopeasti siihen öljytorjuntaan ryhdytään, kun tämmöinen onnettomuus on tapahtunut? Onko siinä joku tietty aikaraja, minkä sisään pitäisi heti toimia? Eli sehän toimii niin, että öljyonnettomuudesta, kun on ilmoitettu hätäkeskukseen, niin hätäkeskus ilmoittaa pelastusviranomaisille. Ja pelastusviranomaiset, mikäli he katsoo, että he tarvitsevat vapaaehtoisten apua, niin ilmoittaa sitten vapaaehtoisen pelastuspalvelun kautta näille järjestöille, jotka on mukana öljyntorjunnassa. Eli kyllä siinä on nopeasti täytyy sitten toimia. Viime kesänä Raahen Rautaruukin tehtaalla sattui öljyvuoto ja olin itse silloin WWF:n öljyntorjuntajoukkojen kautta siellä auttamassa. Ja ilmoitus tuli öljyntorjuntajoukkolaisille sunnuntai-iltana ja seuraavaksi aamuksi haettiin jo ihmisiä sinne auttaa, eli kyllä siinä sitten niinku vuorokauden sisällä toimitaan. Ajatuksena tässä projektissa on myöskin kerätä tällaista paikallista reserviä, että on sitten ne lähellä olevat ihmiset heti valmiina auttamaan, että Raaheen viime kesänä niin aika iso osa ihmisistä lähti kyllä itse asiassa Etelä-Suomesta, että kyllä toki sitä apua tulee muualtakin, mutta se on hyvä, että on se paikalliset ihmiset ja paikallinen asiantuntemus siellä paikalla. Jos mietitään näitä kirkkaita sisävesiä ja Saimaata, niin tietysti öljyntorjunta hieman poikkeaa versus merialueisiin, mutta minkälaisia haasteita aina siellä sitten tulee vastaan? Esimerkiksi sulle, kun olet vapaaehtoisena ollut öljyä keräämässä. No mä sanoisin, että Saimaalla varmaan se yksi haaste on se, että se öljy on niin nopeasti rannoilla, koska ei ole niin laajaa ulappaa kuin mitä esimerkiksi merialueilla on. Ja sitten Saimaan rikkonaiset rannikot ja on asettaa oman haasteensa ja se, että niin kuin eri alueet voi olla maantieteellisesti hyvinkin lähellä toisiaan, mutta tieverkko ei välttämättä mene ihan sitä linnuntietä, eli matkanteko kestää. Et kaikki tällaiset ja logistiset seikat niin vaikuttaa kyllä siihen ja luo omat haasteensa öljyntorjuntaan. Minkälaista vahinkoa öljy sitten aiheuttaa, jos se painuu esimerkiksi järven pohjaan? No öljyhän on
sinänsä luonnon tuote, mutta sellaisenaan, mitä se sitten pääsee esimerkiksi aluksista, niin joutuessaan luontoon, niin se on kyllä silloin totaalisen väärässä paikassa. Eli sehän vaikuttaa pohjaeliöstöön ja tietysti kun se rannoille joutuu, niin siinä voi mennä pahimmassa tapauksessa 100 vuotta ennen kuin se kokonaan sieltä hävii. Että öljyonnettomuuden seuraukset yleensä on aika pitkät ja mittavat, eli siinäkin mielessä se niin kuin nopea toiminta ja vapaaehtoistenkin käyttäminen on hyvin perusteltua. Reita-Vaara, kun itsekin olet vapaaehtoisena ollut noissa öljyn keräyshommissa, niin minkälaista puuhaa se on? Joo, eli öljyntorjunta on raskasta työtä, fyysisesti raskasta työtä, jossa tämä öljyn torjuntaa varsinaisesti tekee, eli siivoo rantoja. Siinä täytyy ottaa kaikki suojavarusteet hyvin huomioon ja todella niin kuin niiden annettujen ohjeiden mukaan suojautua. Mutta jos on kuuma kesäpäivä, niin kuin esimerkiksi Raahessa viime kesänä Rautaruukin onnettomuudessa, niin niissä vaatteissa tulee tosi kuuma, eli kannattaa pitää huolta siitä, että on tarpeeksi usein taukoja, juo tarpeeksi, syö tarpeeksi. Oletko puhdistanut öljyn tahrimia eläimiä, esimerkiksi lintuja? En ole itse puhdistanut siis öljyturmaa paikalla. Espanjassakin niitä löytyy kyllä, Raahessa jonkun verran, mutta ne hoidettiin se toisella tavalla silloin, mutta olen itse ollut WWF:n öljyntyneiden lintujen hoitokurssilla, jossa kuolleita öljyntyneitä lintuja putsattiin. Eli se käytännössä tapahtui fairilla ja hammasharjalla, eli se on tosi pikkutarkkaa työtä. Ja lintujen kohdalla se on erityisen tärkeää, että ne saadaan kaikki öljy pois niistä, koska pienikin öljymäärä niin vaikuttaa siihen linnun niin kuin lämmön säätelyyn esimerkiksi, ja pikkuhiljaa se tulee kuolemaan siihen, koska se vesi pääsee läpi siitä öljyisestä kohdasta. Eli tavallaan tippakin öljyä voi tappaa sen linnun, tai todennäköisesti tappaakin, jos sitä ei saada putsattua.